Tässä podcastissa annan vinkkejä tulevaan juhannukseen. Juhannus ja kasvit kuuluvat yhteen. Ja näitä vinkkejä, mitä tässä omalla urallani niin viljelijänä, tarinankertojana, perinteen välittäjänä kuin kasvilääkinnän asiantuntija, haluan sinulle nyt välittää. Juhla ja juhannus. Siihen liittyy myös varmasti jotain mystistä ja näitä myös haluan tässä kertoa. Mutta myös ne omat kasvimuistot, mitä juhannukseen liittyy lapsuudesta, niin meillä se oli koivujen tuominen sinne oven pieleen. Yleensä molemmin puolin kuistia oli koivut ja ne oli tosi ihana. Ensinnäkin ne toi sitä tunnelmaa, mutta sitten ennen kaikkea sitä ihanaa tuoksua. Ja tietenkin vihta tai vasta oli saunassa ja sitten ruuassa tietenkin uusissa perunoissa oli tilliä ja voikastikkeessa oli ruohosipulia. Eli hyvin semmoisia perussimppeleitä asioita, mitkä kyllä edelleen kantaa sitten myös täällä omassa arjessa, vaikka aikaa on kulunut jo aika paljon. Yksi mun kasvimuistosta liittyy myös siihen, että juhannusaattona kävin tätini kanssa keräämässä luonnon kasveista kimpun. Ja se oli pitkäaikainen perinne meillä. Ja nyt kun mun tätiä ei enää ole, niin mä oon välillä vienyt sitten haudalle tämmöisen luonnonkukkakimpun juhannuksena. Tai sitten tehnyt siihen pienen seppeleen. Et sillä tavalla haluan myös muistaa siitä, koska mä uskon, että tämä juhannuksena tehtävä luonnonkasvien keruu on yksi syy, miksi mulla on tullut niin vahva tämä kasviyhteys ja kasvimuistot. No tosiaan mulla on se tarinayrttitarha, missä mä oon sitten jo 4. vuosisadan kertonut yrtteihin liittyvää perinnettä ja muuta, niin semmoiset, mitä mulle tulee mieleen tässä on esimerkiksi mäkikuisma. Ja sitähän on kutsuttu myös Johanneksen yrtiksi, koska se on siinä juhannuksen tienoilla sitten alkaa kukkimaan. Ja se on ollut tämmöinen pahatorjuva kasvi, koska paholainen pelkää sitä, koska sen loistavilla aurinkoa kuvaavilla keltaisilla kukilla on yhteys taivaallisiin voimiin. Ja silloin on löytänyt tämmöisen runon 1400-luvulta. Vain pako on kaikkien noitien työnä, kun kuisma poimitaan juhannusyönä. Mennyt on paholaisen voimain aika, kun on turvana kuisman taika. Hiero kanaan kukan punaista paloa, niin mikään raju ilma ei vahingoita taloa. Suojaa hyvin myös itsesi. Kiedo kuismaseppel kaulasi ympäri. Ja jos oot käyttänyt kuismaöljyä ja johannesöljyä, niin se on väriltään punaista ja erittäin tehokasta ulkoisesti käytettynä muun muassa kipuihin. Myös pujoon on liittynyt monissa maissa uskomus, että juuren alta löytyy hehkuva hiili, ja kun juhannusyönä lyöntien kaikuessa 12 yöllä, niin se häviää. Ja jos sen onnistuu itselleen nappaamaan, terveys on taattu seuraavaan juhannukseen asti. Tietenkin juhannukseen liittyy paljon myös taikoja ja yksihän on se, että luonnonkukista laitetaan osa kukkia sinne tyynyn alle tai sängyn alle ja sitten seuraavana yönä ehkä se tuleva sulhanen sieltä jollain tavassa unessa sitten ilmenee. Ja näitä juhannustaikoja kasveihin liittyvän on sillä tavalla, että siinä on tosiaan voinut olla 7 tai 9 kasvia ja niillä on erilaisia merkityksiä. Et esimerkiksi ahomansikka on symbolisoinut puhtautta ja nöyryyttä. Nurmitädyke torjuu pahat henget. Niittynätkelmä uskollisuutta. Orvokki rakkautta ja kaipuuta. Ojakellukka vanhurskautta ja nöyräyttä. Koiranputki innostusta ja puhtautta. Kielo on onnenpaluuta. Metsäkurjen polvi on oikein varsinainen juhannuskukka, että se pitää ilman muuta olla siellä. Poimulehti hedelmällisyyttä. Lemmikki, tosi rakkautta, älä unohda minua. Leinikki, parantavia vaikutuksia. Orapihlaja, toivoa.
pihlaja viisautta ja voikukka korutonta viisautta. Eli tämän tyyppisiä merkityksiä näillä kasveilla on ollut ja niitä on tosiaan käytetty sitten siellä tyynyn alla. Mutta tarkoituksena on toki myös antaa nyt vinkkejä sinne tulevaan juhannukseen. Ja on se sitten vietät kotona tai mökillä tai menet vaikka vierailuksi, niin ehkä tästä on jotain semmoisia kivoja vinkkejä sulle antaa. No nämä luonnon kukat ilman muuta, ne luonnon kimput on tosi kiva tuliainen ja sitten myös se koriste siellä juhannuspöydässä. Se voi myös olla miniatyyrikimppu tai joku asetelma, mistä sen teet. Mutta se tuo tosiaan ne kasvit lähelle ja nyt kannustankin, on meneillään tällainen vieraslajit.fi-sivustolla löytyvä haaste, eli keräisit näistä vieraslajeista ennen kuin ne siementää nyt sen kimpun, vaikkapa lupiineista, komea iso kimppu, ettei ne pääse siementämään siellä luonnossa ja sitten hävität sen sekajätteeseen, tämmöisen polttokelpoiseen jätteeseen sitten sen jälkeen, kun se on omassa maljakossa lakastunut. Mutta tosiaan suosittelen käymään siellä vieraslajit.fi-sivustolla katsomassa tätä haastetta ja sillä tavalla tekemään luonnon kasvikimpulla, esimerkiksi lupiinilla, tämmöinen ekoteko. No sitten myös saunaan on voitu tehdä tämmöisiä saunakimppuja, jotka on hyvin puhdistavia. Esimerkiksi mesiangervoa, siankärsämöä, ruusua. Itse otan myös aina omenapuun oksan mukaan tähän kimppuun, koska sillä on semmoinen myrkkyjä poistoa tehostavia vaikutuksia. Ja saunassa, kun se on siellä löylyhuoneessa, niin se löylyn tuoma lämpö tekee sen, että kasvit pystyy luovuttamaan myös niitä aineita siellä saunassa. Me ollaan puhuttu täällä semmoisesta puhdistussaunasta, mutta siihen liittyy paljon muitakin elementtejä, mutta yksi tärkeä on just nämä saunakimput. Vihta tietenkin, tai vasta kumpaa nimitystä sitten käytätkin, on tärkeää olla siellä juhannuksena mukana ja kastaa se kuumaan veteen ja sitten sen jälkeen laitat sen sinne kiukaalle, niin sieltä tulee erittäin miellyttävät löylyt. Ja joskus näissä kimpuissa, tämmöisissä vihdoissa on käytetty muitakin lehtiä kuin koivua, eli muita lehtikasveja. Ja sitten varsinkin sinne väliin voi laittaa myös nokkosta, joka sitten toimii hyvin tämmöisille nivelille ja jos niissä on jotain tulehduksia tai muita, koska se on tämmöinen vanhan ajan reumatismirohto, eli on vihmottu ihan nokkosvihdalla reumaattisia niveliä. Mutta toki jos tämä ei ole sulle tuttu, niin otappa varoen ja pienellä määrällä, koska siitä voi myös jäädä niin kuin jälkiä sun ihoon. Mutta hyvin tämmöinen perinteikäs tapa hoitaa. Ja muutenkin löyly tai tämmöinen kasvihaudevesi, minkä heität sinne kiukaalle, niin tuo sieltä löylystä hyviä asioita. Se tehostaa sen löylyn vaikutuksia. Sinne voi laittaa vaikka vadelmaa, mustaherukkaa, horsmaa ja muita kasveja. Ja saat tämmöisen kivan löylyveden näistä sitten myös. Löylyllä on muutenkin ollut meidän kansanperinteessä hyvin voimakkaita vaikutuksia. On puhuttu löylyn vihasta. Eli erityisesti jos on ollut joku avohaava tai vastaava, niin silloin mielellään ei löylyyn ole mennyt. Taikka sitten jos se on jo niin kuin hyvässä mallissa sen sun haava, niin sitten ettei tämä löylyn viha pääse siihen haavaan, niin sä oot kastanut koivunlehden kuumaan veteen ja laittanut sen siihen haavan päälle kuivalle iholle. Ja sitten mennyt sen lehden kanssa sinne löylyyn. No sitten mitäs muuta? Sinne saunaan tietenkin voisi ajatella näitä jalkakylpyjä. Jos sulla on vaikka jäänyt kuivattuja yrttejä, niin nyt on hyvä
aika käyttää sitten vanhat kuivayrtit jalkakylpyihin ja teet vaikka jokaiselle jonkun pienen jalkakylpypussin. Ja jos ei löydy mitään sideharsopussin tapasta, niin sitten voi ottaa vaikkapa tuommoisen suodatin pussin ja laittaa sinne ne yrtit ja jokainen saa sitten oman nyyttinsä sinne jalkakylpyyn, joka tapahtuu siis rauhallisesti siellä löylyssä. Toki voit käyttää myös tuoreita kasveja siellä jalkakylvyssä ja samalla kun sä sitten puristelet varpailla ja teet siellä erilaisia jumppaliikkeitä, niin ne kasvien hyvät aineet liukenee sinne veteen. Tykkään myös erityisesti käyttää jalkakylpyissä sitten ihan karkeita merisuolaa. Se kuitenkin auttaa esimerkiksi, jos sulla on tulehdusta tai muuta ja turvotusta, niin silloin kansanperinteessä jo pitkät käyttökokemukset tässä, että sitä myös suosittelen, että esimerkiksi kourallinen vaikka koivunlehteä ja sitten karkeata merisuolaa ja sitten laittaa vähän jotain öljyä, on se sitten oliiviöljy tai rypsiöljy tai mitä sulta löytyykin, niin saat semmoisen aivan ihanan koivusuolan sinne jalkakylpyyn ja se tuoksuu aivan ihanalta, mutta sun täytyy niinku sekoittaa nämä kaikki ainekset sitten todella hyvin. Mulla on myös semmoinen, mä sanon nyt tällainen mynämäen murteella tämmöisen yrttisuola, miten sitä käytetään. Eli tää on yrttisuol väsyneillä konteilla. Ot kuuma vet, pesofatti ja lait yrttipus kelluma vekke. An veren viiletty sen verran, et kärsi pistä kontis sekka. Ja tämmöttis saat mahdottoma viriä konti. Eli jos sä teet näitä yrttipussukoita tai laitat kasveja, niin tosiaan sinne pesofatiin sitten vaan mukaan, niin äkkiä ne luovuttaa sieltä hyviä asioita sinne kylpyveteen. No tietenkin sitten nämä ruokajutut siellä juhannuksena, niin tuunaa ilman muuta sun ihanat juhannusherkut erilaisilla yrteillä ja mansikkakakkuun mukaan metsämansikkaa ja muita ihania asioita, vihreitä, mistä sitten niin kuin tykkäätkin. Myös juomat nesteytyksen kannalta tosi tärkeää, eli voit laittaa veteen erilaisia yrttejä, kurkkua, sitruunaa ja mintunlehdet. Et mintunlehdestäkin saa ihan muutamalla oksalla tosi kivan makuisen tämmöisen juoman sinne saunan jälkeen, jotta sitten keho taas palautuu. Myös ensiapuun ja hoitoon yrteistä löytyy apua. Ennen vanhaan laastarilehtinä tunnettu piharatamo löytyy varmasti sieltä lähiympäristöstä, koska kaikki tämmöiset kasvit, mitä me tarvitaan jokapäiväisesti, niin ne löytyy meidän läheltä. Eli kaikki pienet nirhamat, mustelmat, kutinat, niin ratamonlehti on niissä tosi kiva. Ja ainahan voi niin kuin sattua ja tapahtua. Ja tietenkin sitten he juhannusleikit, touhut lapsille ja aikuisille, niin ota ne kasvit mukaan niihin leikkeihin. Et toki tikkataulu on se perinteinen, mutta ehkä nyt voittekin napsailla, että kuka saa voikukan nupun tai kukan lentämään kaikista kauimmasta tai vaikka tarkkuutta ampua niillä voikukan nupuilla. Ja se on vaan ihan äärettömän kiva sitten tehdä tämmöisiä niin kuin kesäolympialaisia, missä sä voit käyttää sitten näitä kasveja mukana. Et niissä vaan se mielikuvitus on rajana. Tämmöisiä vinkkejä tulevaan juhannukseen sulle tässä välitän. Ja muista myös sitten ne jokaisen oikeudet, eli sä saat ottaa niitä lehtivartisia kasvia ja käyttää puuvartisia sitten vaan maanomistajan luvalla. Muista myös ne omat allergiat, ne on tosi tärkeitä, ettei sitten satu mitään. Ja kukaan muu kuin sinä ei tunne niitä parhaiten. Ja sitten varmaan semmoinen niin kun sit vastuu siitä omasta käytöstä, että sun on niin kuin tiedettävä asioita, sun on tunnistettava asioita, sen takia se kasvion käyttö on ihan äärettömän tärkeää, varsinkin jos kasvit ei ole sulle tuttuja. Eli omalla vastuulla kokeilet näitä. Mä oon todennut ne äärettömän hyväksi. Juhannuksesta tulee ihan toisenlainen, kun sulla on käytössä kasvit siellä mukana. Joo, ja
nämä vinkit kaikki, mitä tässä annoin, täällä oli myös muutama tämmöinen kasvien hyväksikäyttöä tuossa, tai käyttämistä tuolla terveydenhoidossa, niin sitähän mä en välitä, koska mä en millään tavalla korvaa näillä vinkkeillä mitään lääketieteellistä neuvontaa, mutta niillä saa semmoista niin kuin itsehoitoa ja hyvää oloa, ja nyt ennen kaikkea siellä saunassa juhannuksessa. Nautitaan juhannuksesta, ja kiva kun kuuntelit mun vinkkejä.